suomalainen keto, niitty, katoava biotooppilaji, jota jokaisen kannattaisi suosia edes pieninä palasina ja läntteinä omassa puutarhassa, jos siihen luontaisesti mahdollista on. Mitä monilajikkeisimpiä. Tämä on kertakaikkiaan upea ja mieletön hyönteisten pörinä täälläkin ympärillä. Helteinen kesäpäivä, suorastaan polttavan kuuma. Tänään lämpötilat on ollut reilusti päälle 30 täällä ja aika tavalla täytynyt pysyä jo sisätiloissa tai vähintäänkin varjossa, mutta muutamia kukkioita ajattelin täältä esitellä näin kesäkuun lopun puutarhasta. Pioni, yksi mun lempikukista tai meidän molempien lempikukista, on nyt avannut ensimmäisen kukan. Jostain syystä tänä vuonna näyttää olevan tämmönen ehkä välivuosi, että nuppuja ei ihan hirvittävästi oo. Meillä on tässä vieressä myöskin toinen pioni, joka on vanha lajike ja siinäkään ei näyttäisi nyt olevan kuin yksi nuppu. Mutta sitten toiseen lempikasviin, jos pionit on upeita, niin niin on unikotkin. Meillä on oransseja unikoita ja sitten tällaisia vaaleanpunaisia tai olisiko nämä nyt sitten enemmän korallinvärisiä. Meillä nämä unikot, nämä vaaleanpunaiset nimenomaan, niin mä oon kasvattanut ihan siemenistä. Ja kasvattanut ihan ensiksi niin kuin taimiksi, vähän vahvemmiksi taimiksi ja sitten siirtänyt tänne. Toinen tapa, mitä mä harrastan, on se, että mä ostan unikon siemeniä ja mä vaan isken, heitän ne tänne kukkapenkkiin. Ja toivon, että joku niistä lähtee, mutta näitä on nyt tässä ollut tällä paikalla niin kymmenkunta kukintoa. Ja tuolla toisessa paikassa samanmoinen määrä. Tää on aika hienon näköinen mun mielestä kaikissa vaiheissa on tää unikko ihan jo siitä karvasesta pallosta lähtien. Tässä muuten samalla pieni päivitys, että mites tää meidän kolmen pallon pakodia istutukset voi ihan hyvin. Täytyy sanoa, että jonkun verran tuossa näkyykin, että kuivuus haittaa, vaikka me ollaan kasteltu, mutta ei vaan näillä helteillä pysty riittävästi antamaan. Ja pääpaino on meillä sitten ollut väistämättä tuolla aarinkokoisen kasvimaan kastelussa. Mutta täällä on tää piilu. Kärhö, niin näin komeet nuput on jo. Eli se on tulossa. John Davis köynnösruusussa on nuppuja. Ja tuolta itse asiassa aukee ensimmäinen vaaleanpunainen, niin kuin pitikin olla. Ja tosiaan toinen kärhö. Presidentti huitelee jo tällä korkeudella täällä. Siinä en vielä huomannut nuppuja. Sitten nämä tämmöiset vanhan ajan päivän liljat. Sanotaan, että tosiaan kukinto kestää nimensä mukaisesti sen yhden päivän. Ja tuoksu on maagisen upea. Tämä on todella, todella voimakas tuoksu. Sormustin kukka on kyllä upean näköinen. Jostain syystä viime talvi oli aika raju näille kaksivuotisille kukille, mutta tähän kallion tyveen, mihin mä oon istuttanut ihan siemeniä, siis ripotellut viime vuonna, niin nämä sormustin kukat nousi komeesti. Sormustin kukka on kaksivuotinen, eli ensimmäisenä vuonna se tekee lehtiruusukkeen. Eli noita vihreitä varsia ja sitten seuraavana vuonna on odotettavissa kukinto. Ja se siementää itsekseen ja saattaa ilmestyä melko yllättäviinkin paikkoihin.
tässä takana mulla tässä obeliskista kasvaa kirsikkatomaatti. Tää kalli on todella todella kuuma paikka ja nyt kun on ollut hirmoiset helteet, niin äärimmäisen kuiva paikka. Tossa näkyy kuinka kalliota pitkin nousee silka, viiniköynnös. Se kukki todella runsaasti. Odotettavissa rypäleitä. Kurkataas mitä täällä on. Vanhassa kylmälaukussa asustaa mun matokompostin madot. Ja nyt viimeisetkin pääsee muuttamaan tänne maalle. Täällä näkee, että kuhina vaan käy. Tää on täynnä erikokoisia matoja, pienempiä ja vähän isompia. Ja nyt ihan tästä vaan vien eri paikkoihin tänne. Ja sieltä ne lierot sitten alkaa kaivautumaan. Ja tässä on erinomainen penkki, tässä on papuja ja siinä on katteena heinää ja muuta, niin sinne syvemmälle ne lähtee tekemään madon työtä ja lannoittaa ja parantaa maata. Äärimmäisen helppo. Jaha, ja kastelusta saadaan aikaa hieno sateenkaari. Mutta mä tosiaan aion ripotella näitä tai jakaa näitä matoja vähän ihan tänne kasvimaalle, ehkäpä näihin laatikoihinkin. Ajattelin kuitenkin ensin matojen hyvinvoinnin kannalta, niin kun muutenkin tarvitaan nyt kastelua, niin kastellaan ensin ja siirretään sitten madot vasta kosteeseen maahan. Ja ehdottomasti sitten tähän kompostikasaan niitä laitan, että tänne tuotiin jo keväällä. Keväällä ensimmäiset matosatsit ja nyt sitten homma jatkuu. Kesäkuun viimeinen viikonloppu ja kesäkuun viimeisiä päiviä mennään. Pieni kasvimaan kuulumiset. Ensinnäkin peruna kukkii tällä hetkellä. Täältä näkee. Vielä ei ole kerätty, eli kukinan jälkeen sitten. Valkosipuli kasvaa noin komeesti. Ja tuolta löytyy sitten maa-artisokkaa. Se itse asiassa siirrettiin toiseen paikkaan, mutta vaikka kuinka yritti olla huolellinen, niin sinne jotakin juurakon paloja jäi ja se päätti lähteä sieltä sitten kasvamaan. Toisaalta hyvä niin, koska toisesta paikasta myyrät söivät maa-artisokat. Kurpitsat. Tässä on myskikurpitsaa tässä penkissä ja nämä voi todella hyvin. Eli tämä on tämmöinen lantakompostikasa. Laatikot, mitkä on selkeästi kuivimmat paikat, niin täällä meillä on ollut pieniä itämishaasteita. Ja jälleen kerran ehkä se perinteinen ongelma, että josko nyt tästä vuodesta sitten ottaisi opiksi, eli noin siemennauhassa olevat siemenet, niin meillä on se ongelma, että kun tämä on tämmöinen kakkospaikka, niin ei vaan riittävän tiheesti pystytä kastelemaan keväällä, että pitäisi olla joka päivä lorottelemassa vettä niille siemennauhoille, että ne lähtisi itämään. Tuossa laatikossa kasvaa lehtikaalia, muun muassa ja punajuurta. Tuolla on tällaista virolaista kantaa olevaa valkosipulia, vanha kanta. Tämä alue on muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta lähes papua. Pavut tosiaan kukkii tällä hetkellä jo ja voi muutenkin terhakkaasti. Herneet on noussut penkkiin. Syysperunaa on täällä.
Harsunalla on kaaleja ja kehäkukkia. Samettikukkia korjataan. Niin, samettikukkia. Ja siitä ihan etualalta löytyy herneet. Tää röyhypensas täällä, niin tää on piparjuurta. Ja sitten löytyy vielä raparperia ja ilmasipuleita. Nää on voinut kyllä yllättävän hyvin, vaikka on ollut näin kuivaa. Ja kuumaa. Nytkin taitaa olla lähemmäs 30. Kiva. Heips. Puutarha 49:stä Henri ja Henni, moi. Moi. Ajateltiin tässä tehdä seuraavaksi juttua siitä, jos kun teiltä on tullut kysymyksiä ja niitä tosissaan otetaan mielellään lisääkin vastaan, mutta haluttaisiin vastata teidän puutarha-aiheisiin kysymyksiin, että laittakaa niitä tulemaan, niin kerrotaan sitten omia näkemyksiämme eri asioista. Joo, voit käydä vaikka kommentoimassa tämän videon kommenteihin tai lähettää meille sähköpostia. Osoite on info@puutarha49.fi. Ja mielenkiinnolla odotetaan, että mikä teitä kiinnostaa. Tosi paljon me ollaan saatu erilaisia kysymyksiä, yrittää vastailla mahdollisimman moneen ja tarvittaessa voidaan sitten ottaa tavaksi aina silloin tällöin. Kyllä. Vastailla, mutta jos joku askarruttaa, mietityttää, kaipaat jotain neuvoa, vinkkiä, kantapankeutta opittua, sitähän joo, meillä riittää myös. Kyllä. Joo, laittakaa kysymyksiä tulemaan. Yes. Me vastaillaan. Kesää. Joo, hyvää kesää. Moi. Moi.